Good evening, people. Bad and nice people. Yeah. Clock is Finland just now 2:02. Whoa. Years is whoa. So Kennedy is whoa. Number one. But win. Tennis boy. Yeah. I am really right boy. Chair. Some internet. Love. Pork. Wall. Yeah. Love. Kuka siellä tuli? Anita. Sille. Love. Pork. Some. Wall. Love story. Book. Yeah. Silleen siellä olette. Ootteko te edes olemassa? Onks tää jotain movita? Onks tää jotain elokuvaa vaan pelkästään? Oikeesti teitä ei edes ole. Ainoa joka siellä on oikee. Suomen Kennedy siellä seikkailee ympäri maailmaa, Japaniin, Kiinaan myöten, USAta. Ootteks te... Ai mut eihän teet oo. Ootteks te joke-people? I am jokeri. Jokerit. Ice hockey team. Jokerit Finland, Helsinki. KHL, Venäjä, Russian. Just now, maybe best number one. Of course, Finland, Leon, team. Joo, Charlie Chaplin. Joo, oli se semmonen ukko. Eläis tänään, niin mehän oltais Charlien kanssa parhaat friendit. Charlie and Suomi Kennedy. Friend. Good friend. Maybe I should say Charlie. Charlie, my friend. My golden friend. You are number one. Suomi Kennedy. Number four. Maybe. If Charlie say Suomen Kennedylle, Suomen Kennedy, you are number one. Me, Charlie Chaplin, is number one. Maybe, but I am gentleman, Suomen Kennedy, you know, girl. I am gentleman, Suomen Kennedy, gentleman, world number one. Girls. No. Oh, Black Knight. Valehtelinko lisää? More liars. Liar. Oh, yeah. I am. Right. I not liar boy. Maybe you liar, big liar, criminal liar. Liar. Onko se rikos? Lukeeko lakipykälässä valehteleminen kielletty? Ei siellä semmoista lue missään pykälässä. Se pitää lukea sinun sydämesi sielussa. Sielusi sisällä on sinun sydämesi.
soul deep inside is your heart. Soul is king. Your body. Not butt. Not dicks. Dixie, Dixielandia. Dixieland Jatsi. I love church music. I love Glenn Miller. Glenn Miller. Yeah. My father. He's not my right father. My father number 12. Love. 24H. Glenn Miller. Glenn Miller. Song. My home. My children home. Glenn Miller, Benny Goodman, and many, many Louis Armstrong, many, many legends play song My Home. Glenn Miller, too, my inside. Yes, Glenn Miller. Kuinka siellä nyt Anita jälleen? Anita. Heart, eyes, eyes, heart, see me. Maybe not he, see me. Maybe. Charlie Chaplin. Minun ei pitänyt puhua Charlie Chaplinista, vaan Charlize Theronista. Theron, Charlize Theron. Etä, onko tämän niminen? Big movie star, girl, blondie, Africa today, what he doing, Africa, I don't know, maybe he is son, oh, maybe, I don't know, he is my friend, Instagram. 1, 2, 3, 4, Charlie Theron, my friend. Who is right, Charlie Theron? Sanotaan nyt Charlie Theroni. Te tiedätte, kuka hän on. Minä en niinkään hyvin. Enkä periaatteessa välitä. Minulle se on sama, vaikka olisi mökin muija tai elokuvan iso tähti. Onhan minun kavereitani myös tämä Lady in Lady Polkadot, oliko se näin? Joka tapauksessa Wonder Girl, movie star. He is my friend. Kehuukin välillä minun lirkuttajalujani hänelle. But very dark, sweet, beautiful, pretty. Sugar cream lady queen angel, yeah, is, jos nimi oli oikein, Paul Kadot, mut Paul, muistaakseni kun ensimmäisen kerran Paul, no minä en häntä kaverikseni ota, oliko se niin, että Paul aneli, ei nyt eikään polvilla, jos tyttö on, aneli, että tulisitko Suomen Kennedy minun kaverikseni. Niin mietin siinä, että mikä ihmeen Paul kadottaa itsensä. Paul kadotti itsensä. No, säälistä sitten menin Paulin kaveriksi ja sitten huomasin, että hänhän oli tämä Wonder Girl. Yeah! Nyt näen päivittäin videoita hänestä. En tiedä, lähettääkö hän. Paul, send me your movie video. No, thank you. I love it. You too. Dark lady queen. Joo. Tämmöstä nyt tuli sit taas niinku tarinoitua. Vedin tossa päikkärit, elikkä tossa on vähän niinku unisen tuntunen, ja se johtuu siitä, että minä tuossa kuorsasin
3-4 tuntia sain tarpeekseni tytöistä päivällä. Ajattelin, että minun täytyy saada hermolepoa ja niin, että voin sitten yöllä käydä siellä Japanissa ja Kiinassa katsomassa näitä yksinäisiä tyttöjä. Siellähän on eri kellonaika kyllä kuin meillä. Onko se 7-8 tuntia meitä edellä? Japani, Kiina, tunnin ero heillä tai niissä maissa. Ja sitten taas jos mennään USA-jenkkeihin, niin se on 7-8 tuntia nyki tulee meidän perässä nykien. New York nyki tulee meidän perässä nykien. Jes. Eli näin sää menee, kun meillä on eri kellonajat, niin yhdelle minä sanon huomenta, kun samaan aikaan toiselle minun pitää sanoa, voi rakas, menetkö jo nukkumaan? Tällaista tämä elämä on nykyään. Meidän pitäisi aina, kun ollaan tekemisissä eri ihmisten kanssa, tietää, mikä se kellonaika hänellä on. Tietenkin tärkeintä on, tiedät oman kellonaikasi. Sinulla tuskin enää kelloa ranteessa on, minulla on, minähän olen vanhan ajan herrasmies. Okei. Okay. No sanon, I love everybody.